Martat ovat toimineet tässä Joensuussa uusissa tiloissa helmikuun alusta. Teillä on täällä huikean hienot ja keskeisellä paikalla olevat tilat. Miten toiminta on lähtenyt pyörimään näissä uusissa tiloissa? Kyllä tämä on lähtenyt tosi hyvin ja me ollaan äärettömän tyytyväisiä ja onnellisia näihin uusiin tiloihin. Pohjois-Karjalan Marttojen uusissa tiloissa Koskikadulla on muun muassa 16 hengen opetuskeittiö sekä runsaasti tilaa koulutuksiin ja kokouksiin. Tilat ovat avanneet mahdollisuuksia uudenlaisillekin toiminnoille. Näistä esimerkkinä Kauha ja Kukkaro neuvontatilaisuudet. Kauha ja Kukkaron ajatuksena, ideana olisi tämmöinen avoimet, kaikille avoimet tilaisuudet, jossa samalla tämä Martta-toiminta tulisi tutuksi, myöskin muu toiminta. Valtakunnallisesti toteutettavalla Kauha- ja Kukkaroluennolla pyrittiin tällä viikolla haastamaan ihmisiä ylös sohvalta. Keväisen haravoinnin oheen Martat suosittavat haravajumppaa. Puutarhatyö on oikeastaan todella hyvää semmoista hyödyllistä liikuntaa, kuten kaikki arkena tapahtuva. Marttojen toiminnassahan tämä tulee ihan kotona siivouksessa ja muissa kotitöissä. Tällainen arkiliikunta kuluttaa energiaa eniten. Työpaikan liikunta työpaikassa ei enää ehkä nykyisin niin paljon kuluta kuin aikaisemmin. Martat tarjoavat kevään ja kesän aikana paljon muutakin neuvontaa ja kursseja. Opastusta annetaan tuttuun tapaan myös torilla. Tulossa on viime kesältä tuttu puutarhaneuvojan kahvitunti sekä uutena teemaviikko, jolloin voi kysyä ravitsemusterapeutilta mieltä askarruttavista ravintoasioista. Martta-kahviossahan meillä on myös nämä pullakoulut ja piirakkakoulut, joista myös saimme tästä piirakkakoulusta sen Jaakko Kolmosen tunnustuspalkinnon tänä keväänä. No entäpä onko piirakkakoju sitten nyt muuten jo pyörimässä, joko sieltä saa niitä maan mainiota Marttojen piirakoita? Kyllä saa. Kannattaa mennä kahville.